No niin, kiitoksia teille, jotka olette jaksanut olla meidän kanssamme koko tämän Digital Construction -hankintojen jaon ajan. Meillä oli mun mielestä todella mielenkiintoisia, hyviä esityksiä tänä aikana. Itse esitin aluksi meidän uutta Model Space-konseptia. Sen jälkeen Johannes kävi läpi tietomallin hyödyntämisen ja miten mallinnusta tuodaan yhä voimakkaammin Model Spacing. Sitten me jäimme tuon Digital Construction-palkinnon ja se haastattelu mun mielestä on sellainen, että siinä on paljon ihan mielenkiintoisia näkökulmia, että vielä lämpimät onnittelut voittajalle. Sitten tämän jälkeen Tomi Hentinen piti tämän esityksen tästä meidän tai omasta työstään, mitä hän tekee YM:n kanssa ja on mukana siinä lainvalmistelussa. Sanoisin, että tämä lainmuutos tulee hallitsemaan tätä 20-luvun puoliväliä aika tavalla tällä toimialalla. Se on täysin selvä, etenee laki sitten mihin tahtiin vaan, niin valmistelu ja tämä työ, mitä on tehty, niin se osoittaa, että tätä kaivataan ja toisaalta tämä osoittaa hyvinkin selvästi, että työ etenee. Tämän jälkeen tietysti oli kiinteistöjohtaja Liikka puhumassa omasta kokonaisuudestaan Toni Teittisen kanssa ja siitä, että miten kiinteistötietoa oikein hallitaan ja miten tämä kokonaisuus näyttäytyy. Sitten vielä lopuksi oli mielenkiintoinen paneeli. Tämä oli hyvin tyypillistä keskustelua, mitä me täällä käydään. Meidän keskustelu on jatkuvaa. Mukava, että saatiin jakaa siitä osa teille. Toivottavasti tekin piditte sitä mielenkiintoisena. Ja oikeastaan näin hyvin, että päätän tämän tilaisuuden ja kiitän sinua mielenkiinnosta. Kiitoksia.